Moro. Tässä mökkikärrysarja kakkososassa mä näytän, miten mä rakensin rungon tuohon mökkiin. Normaalistihan tuommoinen mökin runko tehdään sillä, että alajuoksu kiinnitetään kivijalakaan ja siihen aletaan pystyttämään runkotoloppia, mutta tämä mökki on rakennettu sillä, että jokaisen seinän runko on oma elementtinsä ja ne on sitten nostettu kärryn päälle kokonaisena ja kiinnitetty kärryyn ja sitten alettu paneeloimaan noita seiniä. Koska tämä kärry nyt oli niin kapia kuin se on, näitä on näitä ulkoseiniä tuotu sitten niin ulos kuin mahdollista. Tässä näkyy runkolankku. Olisiko tuo tuuman verran ulkona? Kuitenkin sen verran, että se on tukevasti vielä kärryn pohjan päällä. Ja tässä on nyt se hyvä puoli kans, että tämä ulkoseinäkö vesisatteella kastuu, niin vesi ei pääse valumaan tuonne rautapohjan päälle ja mökin lattia alle, vaan se tippasee tästä pontin reunasta pois. Täällä mökin päätyseinässä ei samanlaista ylitystä ole, mutta veden tippasu otettu täälläkin huomioon, eli saje kun kastelee seinää, niin päätyseinistäkään ei vesi valu tuonne kärryn pohjan päälle. Näillä pitkillä sivuillahan alajuoksu ei tietenkään voi olla päästä päähän täyspitkä ja suora, kun siinä on välissä tuo lokasuoja, niin sen kohdalta se on poikki. Hommahan alkoi tällä lailla, että mä noilla alajuoksuilla kiersi ensin tuohon tyhjän kärryn päälle. Lokasuojan kohdalle tuleva pätkä on tuossa lokasuojan vieressä, että näkee, että siitä tulee justiinsa oikean mittainen. Ja noilla alajuoksuilla on sitten mitoitettu tuo vieressä oleva yläjuoksukin, mikä tuohon pitkän seinän yläreunaan tulle. Kun ylä- ja alajuoksu on valmis, niin sitten vaan riittävä määrä noita runkotoloppia niiden väliin. Ja seinien rakennuksessa yritin ottaa huomioon se halutu 60 sentin toloppajao, että villat ja paneelit passaisi mahdollisimman hyvin ja niistä ei tulisi hukkapaloja ollenkaan. Aika paljonhan se tuo ovi tällä korkeammalla seinällä määräsi sitä, mille kohdalle runkotolopat tulee, mutta mökin päätyihin ja oven kummallekin puolelle kuitenkin 60 sentin palattaisi suunnilleen jäähän. Mökin rungon kassaamiseen käytin tämmöisiä 6 kertaa 120 pitkiä puuruuveja ja 5 tuuman nauloja. Kuulitte ihan oikein, että siinä on ja. Eli se on kasattu noilla molemmilla ja mäpä näytän miksi. Ruuvisaha on se hyvä ominaisuus, että se tämän kierteen ansiosta pysyy puusakotauti. Ja naula taas ei taho pysyä, sehän on hyvin liukaspintainen. Kun ollaan koko pisteellä, niin se lähtee irti. Mutta nyt näytän, mikä tässä ruuvissa on huono puoli. Ja mikä varsinkin tuommoisessa siirrettävässä rakennuksessa pistää miettiä, että uskaltaako pelkkien ruuvien varaa jättää. Sehän on tämä. Eli ne ei kestä taivutusta. Ne on jollakin tavalla karkastuja. Kun taas naula on sitten hyvinkin sitkiä. Kestää taivuttelua suunnilleen 10-kertaisen määrä ennen kuin katkii. Ja sen takia mä oon tuossa omassa mökissä käyttänyt noissa runkotoloppien liitoksessa molempia, eli siellä on ruuveja ja nauloja, niin luulisi ainakin kestävä. Sitten mulla ei näitä kuvia noista muutamista välivaiheista ole, mutta siinä se etuseinä nyt on päällennosto. Kärryn päälle nosto valaamiina. Siinä on 2 tuommoista ristikkäistä tukia. Nehän on laitettu tuohon runkoon sillä, että ensin tuommoinen ristitukilauta on laitettu tuohon runkokehikon päälle, kun se oli lattialla. Ja sitten mä piirrutin siihen viivat sen paikalle. Ja sitten niiden viivojen kohdalle on sahalla sahattu tuommoiset uraat. Ja taltalla hakattu semmoiset kolot, että tuohon saa laualle tuumas syvennyksen. Nyt siinä sitten jokainen huomaa, että runkohan ei käytännössä ole 3 tuumaa vahava tuon ristikkäistuen kohdalta. Ja sinne ei mene silloin, kun 75 millinen villa seinän väliin, mutta näin mä olin tämä homma suunnitellut. Sinne jää sopivasti ilmanrakua tuonne väliin ja
sittenkö siellä on ilmanrako, niin teki noihin ylä- ja alajuoksuihin vielä tässä kuvassa näkyvät lovet tuonne ylös ja alas, että siellä vähän pääsee ilmaa kiertämään ja jos sinne kosteutta kondensoituu, niin ei jos ihan umpinainen rakenne. Tässä samassa kuvassa näkyy ruuvit ja naulat, että kuin syvälle ne uppuaa tuonne runkotoloppaan, kun ne vetään tuosta ala- tai yläjuoksun läpi. Sittenkö etuseinä oli valmis, niin oli pakko päättää jo takaseinän korkeus. Tässä kuvassa mä vähän hahaamota, kun iso korkeusero etu- ja takaseinällä pitää olla, että katolle tulee mukavan näköinen lasku ja kuitenkin semmoinen, että mökki olisi sisäkorkeudeltaan semmoinen, että siellä takaseinän vieressäkin mahtuisi aikuinen ihminen seisomaan ilman, että pää ottaa kattoon kiinni. Taisin muistaakseni päätyä tuommoiseen, onkohan tuo 20 vai 25 sentin lasku, mikä mulle tulee tuohon. Ja tässä kuvassa on sitten takaseinän kassaus menossa. Tuo lokasuoja päälle tuleva puu ei ole vielä paikallaan, mutta kaikki muut on. Ja tässä kohtihan siihen pitää sitten viimeistä ristimitta hakia kohille. Ja tässä on takaseinä nostettu etuseinän viereen seinää vasten, että lattialle tulee tilaa päätyjen rakentamiseen. Nyt ristitukipuitten paikkahan pitää nyt tässä huomioida sillä, että ikkunakki on jo suunniteltu. Ettei nyt tarvi heti katkaista, kun alkaa ikkunaa laittamaan, niin päätyseinä rakentaminenhan näytti sitten täältä alakuvaiheessa. Eli ikkuna määrittelee nuo kahden keskimmäisen pystytolopan paikat. Pystytolopat on 10 senttiä pitemmät, kun tarvii olla. Niiden päälle tuleva yläjuoksu ei tule lappeille niin kuin noissa pitkissä seinissä, vaan se tuli tällä kyljelle ja se toimii samalla kattoniskana päätyssä. Tässä on sitten ristimitan hakua kohilleen ja samalla on jo tehnyt toisen noista ristituista valmiiksi, että kun saa ristimitan kohilleen, niin naulaa tuossa saman tien tuohon kiinni ja sitten voi tehdä se toisen ristituen tuohon toiselle puolelle. Tässähän ei ristimittaa voi ottaa tuonne yläjuoksuun, vaan sille piti mitata sopivaan kohtaan lyijykynän merkit noihin reunimmaisiin pystytoloppiin, että sai suorakulmaisen neliö siihen tavallaan rakennettu. Tässä kuvassa mä sitten mallaa ensimmäistä kertaa tuota päätyseinää tuossa kärryn päällä, että miltä ne mittasuhteet näyttää. Tässä näyttää hurjan korkealta, kun kuva ja kuva ala 15 ja mä seison vähän tuolla elementin takapuolella. Ei se ihan noin korkea ole, mutta kyllähän se aika hurjalta näyttikö niitä elementtejä alako tuohon kärryn päälle nostelle. Tässä kuvassa on sitten kaikki elementit nosteltu kärryn päälle ja no nurkista laitettu parilla ruuvilla kiinni. Siinä näkyy hyvästi tuo poikkilauta, mikä tuossa lokasuoja yli menne. Se on nostoaikainen tuki siinä, että tuo alajuoksu ei tuossa nitkua. Sittenkö kehikko oli hiissailtu tismalle oikealle paikalle ja ristimitta kohille, niin mä pulttailin sen tommosilla 8-millisillä pulteilla kärryn pohjan läpi vaan. Osa oli kupukantasia ja osa on tommosia neliökantasia, missä on prikka alla. Yhdestä kohti kärryn pohja oli sen verran notkolla, että piti tuommoinen 6-millin vanneri tai lappu laittaa tuonne alajuoksu ja kärryn väliin, että ei tarvinnut vettä alajuoksua mutkalle. Sama homma näissä lokasuoja päälle tulevien puitten kohdalla, että tarkoituksella jätin niihin pikkusen varraa, ettei tarvi siitä vettä lokasuojaa lommolle tai juoksua mutkalle, niin sinnekin tuli tuommoiset vanneripalat vielä väliin. Kärryn pohjan altahan ne kiinnitykset näyttää sitten täältä, eli pultti, mutteri ja aluslevyjä. Kaiken kaikkiaan tuo mökki on tuossa kärryssä kiinni. Olisiko, ei nyt aja ihan 30 pulttia olla, mutta yli 20 reilustikin, että kyllä se siinä varmasti pyssy. Tähän videoon päin sitten muuta tuu. Tästä jatketaan seuraavassa osassa. Rakennetaan tuohon katto, ikkuna-aukot ja kahtellaan kaminalle paikka ja piipulle reikä. Katsotaan, keksinkö vielä jotakin muuta tarinaa siinä kerrottavaksi. Morjes!